Pussilakanoiden, lakanoiden ja tyynyliinojen syöttöohje. Tästä löydät koko Mankelilinjan hätäseispainikkeiden sijainnit. Huomioi iskuvaara käsiin, sormiin tai päähän tarttujien liikkuessa. Noudata erityistä varovaisuutta imulaatikon tyhjentämisessä sen mataluuden johdosta. Huomioi myös liukastumisvaara, joita voivat aiheuttaa mankelivaha, öljy, vesi tai rasva. Häiriön saa poistaa vain siihen koulutetut henkilöt eli kunnossapitohenkilöt. Tekstiilihuoltajilta on kielletty mankelin päälle kiipeäminen. Nyt voit valita mankelin kosketusnäytöltä oikean ohjelman tuotteelle. Ota pussilakana vaunusta ja ala syöttämään. Käännä tuote syöttösuunnan mukaisesti ja etsi pussilakanan kulmat. Laita pussilakana tarttujiin molemmista kulmista siten, että ylijäävä kulma on enintään peukalon levyinen. Tarkista, ettei pussilakana ole kierteellä. Suorista pussilakanaa tarvittaessa ennen tarttujien syöttämistä. Tarkista, ettei pussilakanan sisällä ole toista tuotetta, esimerkiksi tyynyliina tai frotee. Muista tarkistaa pussilakanan kunto silmämääräisesti. Likaiset tuotteet kerätään tuotteelle varattuun uusintapesurullakkoon. Muista vaihtaa mankelin oikea ohjelma tuotteen vaihtuessa. Ota lakana vaunusta ja käännä tuote syöttösuunnan mukaisesti ja etsi lakanan kulma. Sitten aseta lakana tarttujiin. Laita lakana tarttujiin molemmista kulmista siten, että ylijäävä kulma on enintään peukalon levyinen. Tarkista, ettei lakana ole kierteellä, sillä kierteellä mankeliin menevä lakana aiheuttaa tukoksen, turhan häiriön ja syöttötyö keskeytyy. Jatka syöttämistä, kunnes vaunussa ei ole enää lakanoita, ja ota aina seuraava pyykin vastaanottajan valmiiksi laittama vaunu. Nyt opetellaan syöttämään tyynyliinoja. Vältä sormien osumista hihnoihin. Valitse mankelin kosketusnäytöltä oikea ohjelma tuotteelle. Muista ilmoittaa pakkaajalle asiakkaan vaihtuessa. Yritä tarttua päällimmäiseen, helposti irtoavaan tyynyliinaan. Ja muista tarkistaa tyynyliinan kunto silmämääräisesti. Aseta tuotteen etureuna suoraan hihnoille pitäen tyynyliinan etureuna suorana sekä keskitä tuote syöttöradalle. We care, we shine, we grow. We are Comforta.